Tervehdys ja tervetuloa tänne Rajalan Pro Shopiin. Tämä video tehdään yhteistyössä Rajalan Pro Shopin kanssa. Ja mitäs mä täällä teen? No, lähden etsimään vähän parempaa kalustoa tuonne kuvausretkille. En noille fillaripäiville ja retkille, vaan lintukuvausretkille ja kameraa tapahtumakuvauksiin. Mulla on tämmönen vanha Canoni 90D ja nyt lähdetään hakemaan sitten vähän päivitetympää versioa tälle. Paremmat hämäräkuvausmahdollisuudet ja toki enemmän niitä pikseleitä, että saa tarkempaa kuvaa niistä tipusistakin. Ja käydään tässä samalla videolla sitten myös läpi, että mitä erilaisia palveluita Rajalan Pro Shop valokuvaajille tarjoilee. Hei, pysy mukana. Hei, tervehdys. Moikka! Vois voi olla avustus. Hei, mulla olisi yksi projekti mielessä. Tarvis vähän päivittää näitä. Okei, voidaan vähän katsoa, että mitä sulla on ja mitä tarvit siihen tilalle sitten. Ennen kuin kurkataan tänne, niin pakko sanoa, että oli vähän väärässä paikassa äsken. Etkä mene postitalolle sieltä ensin? Mä itteni löysin kuule pressutetusta talosta, mutta sit ovesta näin lapun siellä, että olette muuttanut tänne Mikonkatu 7. Joo, meillä on täällä tosi hyvä uusi myymälä. Ollaan siirrytty pois postitalolta. Elikkä jos tuut postitalolle, niin ei hätää, siinä kävelee 10 minuutissa Mikonkatu 7. Kyllä, joo, tää on heti tuossa niinku rautatieasemalta kattoo, niin Ateneumin takaa löytyy tää myymälä. Ja tää on vasta valmistunut, ette on kauan auki ollut. Ei olla kauan auki oltu, mutta joo, toivottavasti saadaan olla pitkäänkin. Joo, tosi tyylikkään näköinen myymälä heti tolle ensisilmäisyydelle. On samaa mieltä, kiitos paljon. Hei, ja nyt tämänkin. Mennään senkin. No niin, katsotaan tänne. Joo, katsellaan vähän mitä löytyy. Joo. Eli mullahan on tää niinku Canoni 90D, missä on mulla tommonen laajakuvalinssi ollut ja sen lisäksi ollut kovassa käytössä niin tää Tamronin vähän pitempi putki. Okei. Ja näillä mä oon pärjännyt niin kuin suht hyvin, ei mitään niin kuin semmosia suurempaa probleemaa ollut näiden kanssa. Tässä nämä nyt olisi. Ja näille sitten niin kuin haluaisin niin kuin päivittää tätä välineistöä. Mutta hei, mulla olisi mahdollisuus jättää tämä teille, että te pystyisitte niin kuin antaa näistä mulle hyvän hyvityksen. Ja teillä on paljon myös käytettyjä kameroita myytävänä, toi Swapit varmaan toimii aika tehokkaasti. Joo, eli meillähän tulee siis tosi paljon vaihtolaitteita. Joo. Otetaan tietty kassalla tarkistaa kaikki, että toimii. Joo. Ja sitten meillä voi päivittää vanhan kaluston joko johonkin meidän uuteen tai sitten käytettyyn kameraan. Joo, mutta mä en jätä tätä teille. Tämä menee mun tyttärelle. Ai jaa. niin. Katsotaan vaan. Halusin tuoda sen, että näette, että mikä kalusto mulla on, niin voi alkaa sitten miettimään siihen päivitystä. Joo, katsotaan mihin voitaisiin päivittää sekin. Mutta niin kun vähän etsisin niin kun vähän toimivampaa peliä, just sinne niin kun luontokuvaukseen, että olisi vähän nopeampi tarkennus, että niin kun kuvaa lintua pystyisi ehkä nopeammin kuvaamaan. Ja myöskin ehkä semmoisia niin kun parempia hämäräkuvausmahdollisuuksia. Okei. Niin. Mitäs sä lähtisit mulle suosittelemaan? Joo, no veikkaan, että voitaisiin siirtyä tuonne meidän uusien kameroiden puolelle ja katsoa, mikä sulla olisi kaikista sopivin. No niin, käydään tsekkaan. Käydään tsekkaan. Siinä on Canonit poikineen. On, eli ihan voisi lähteä siitä liikkeelle, että tarvitsee täyskennoa vai kroppikennoa? No voidaan lähteä siitä liikkeelle, että mikä niiden ero on. Okei, no ensinnäkin sensorikoko. Joo. Jos sulla on kroppikenno, käytännössä tarkoittaa sitä sitten, että sun pitää kertoa polttoväli 1,6. Eli polttoväliään kasvaa sitä mukaan, minkä linssin otat. Tätä ei ole täyskennossa. Aika usein jotkut tyylilintukuvaajat saattaa tämän ominaisuuden takia ottaa kroppikennon. Joo. Voisi olla R8, aika hyvä sulle. Tuossa on runko, jos haluat testata. Haluatko jonkun linssin kiinni? En mä usko, että tässä kohti tarvii. Okei. Onpa aika niinku kevyt ja pieni. Joo, eli tämä on tosiaan peilitön järjestelmäkamera. Sulla taisi olla peilijärkkäri nyt tulos meille vaihdossa. Eli sieltä puuttuu peili kokonaan, mahdollistaa tuommoisen pienen littanan koon. Ja Canonin R-sarjan kameroissa on myös uusi mautti. Se on vähän isompi, mutta se tarkoittaa sitä, että sinne saadaan paljon laadukkaampia objektiiveja myös tehtyä. Peilijärkkärit kestää myös paljon paremmin kohinaa kuin nuo peilittömät. Näissä on paremmat kuvausominaisuudet, vaikka automaattitarkennuksen nopeus. Noin niin kuin esimerkkinä. Okei. On jo, että sit vaadit sä sun kameralta kuvausnopeuksista sitten minkä verran. Vaikea kysymys. Niin kuin mä oon aika harrastelija noissa jutuissa, mutta sille ei tarvitsisi niin kuin laadukkaan pelin
että se toimii niin kuin monenlaisissa olosuhteissa, myös niin kuin hämärässä siellä luontokuvauksessa, mutta myös sitten niin kuin erilaisissa tapahtumakuvauksessa, niin mitä niin kuin, en oikein tiedä, että mikä mulle olisi hyvä, mutta haluan silleen, että mun ei heti tarvitse niin kuin 5 vuoden päästä olla sitä vaihtamassa, vaan se olisi niin kuin sitten pitempiaikainen kaveri. Joo, tuossa voisi ottaa seuraavaksi tuon R6 Mark II. Joo. Tätä aika moni ammattilainen käyttää. Tässä on nyt 2405 L-sarjan objektiivi kiinni. Tuossa on, jos haluat testata. No niin. Tämähän tuohon aikaisempaan niin kuin kameraan, mitä äsken pidin kädessä, niin heti semmoinen, niin kuin, miten se sanoisi? Se on vähän stydimpi. Stydimpi, semmoinen proompi ja niin kuin isoon käteen, niin onhan tämä niin kuin tosi hyvä pitää kiinni. On joo, siinä on tosi hyvä grippi kans. Ja sitten kans kaikki naviskat on silleen hyvissä paikoissa, että siinä on aika helppo vaihtaa ominaisuudesta toiseen, jos vaikka haluat vaihtaa stillistä videoa. Kyllä. Joo. Canonin niin kuin, tämä järjestelmä on niin tuttu, kun on aina niin kuin, vuosia pelannut, niin kaikki nappulat on heti niin kuin, tuttuja. Niin tämä vaikuttaa heti semmoiselta niin kuin, järkikapistukselta omaan. Niin kuin, varsinkin sitten, jos on aikaisemmin kuvannut Canonilla, niin sitten on se hyvä, tuttu, turvallinen järjestelmä. Kyllä. Tai sitten jos ihan aloittaisi kuvauksen, niin Canonilla on tosi käyttäjäystävällinen, simppeli valikko. Joo. Tämä saattaisi olla ehkä se mun juttu. Joo, miltä vaikuttaa? Tämähän vaikuttaa oikeinkin niin kuin soivalta peliltä. Että tämä taitaa olla ehkä semmoista niin kuin rakkautta ensisilmäyksellä tähän kapistukseen. Tuntuu niin kuin tosi niin kuin jämäkältä ja hyvältä omaan käteen. Ja ominaisuudethan tässä on vertaansa vailla. Että toki mä oon vähän ennakkotutkimusta tehnyt tuolla. Että se on aina hyvä tehdä pieni esitutkimus. Joo, kyllä. Hei, mutta on se pien porkkana siihen myös, että teillä on pieni tarjous tästä. Joo, kyllä. Eli meillä on nyt tämän kameralle ostajille niin Canonin kamppis, eli 400 € alennuksen saa. No niin, aivan loistavaa. Joo, eiköhän me mennä takaisin tuohon kassalle ja katsotaan mitä muuta kapistusta mä tähän mukaan tarvitsen. Joo, katsotaan mitä meillä löytyy. Hei, kiitos. Kiitos paljon. Joo, eli tää tulisi sulle. No niin, tää on aivan varmasti soiva peli. Se jotenkin istui niin hyvin käteen, että eiköhän me tästä lähetä. Mutta tähänhän me tarvittaisiin sitten vähän linssintymiä. Joo, jotain putkea pitäisi olla. Sä kuvasit lintuja ja tapahtumia. Kyllä, se on niinku se yksi homma, mihin mä tarviin. Ja sitten mä tarviin myös niinku laajakuvalinssin sitten, että pääsen niinku tuolla mun fillarikellarissa kuvaamaan tuommoista vähän niinku laajempaa kuvaa. Okei, mulla olisi tässä ainakin tämmönen 2405 mm objektiivi. Joo. Tosi hyvä yleislinssi, eli se lähtee tuolta aika laajasta päässä. Siinä on ihan hyvät zoomit, mutta ei mikään liiallisuuksiin menevä kuitenkaan. Ja sitten vähän isompaa putkea. Sitten isompaa linssiä, mutta löytyy Canonin RF-kiinnikkeellä 100-500 objektiivi, jos haluaisitte jotain lintuja tai sitten kauempana olevaa kohdetta kuvata. Joo. Jos tuntuu siltä, että polttoväli alkaa käydä vähän liian pieneksi kuitenkin, niin sitten meillä on telejatkeita, jos haluaa vähän pidempää polttoväliä. Joo, kyllä mä varmaan otan saman tien sen telejatkeen tähän, koska on se kumminkin sitten edukkaampi paketti kuin ottaa taas sitä uutta pidempää putkea, niin lähdetään sen telejatkeen kanssa testaamaan. Kumminkin toi vanha putki oli toi 600 millinen, niin sitten haluaa kumminkin vähintään siihen samaan päästä. Totta kai, sillä telejatkeella se onnistuu. Yes. Siinä olisi nyt mun paketti sitten. Joo, näillä mennään. Yes. Hei, mutta näiden lisäksi mä tarvisin vähän reppua. Mulla on tommonen vaikka rohjake toi vanha, niin vähän niin kuin pienempää ja kevyempää reppua sitten niin kuin tonne lintukuvausretkille, niin voitaisiin vielä katsoa semmoista. Joo, voitaisiin siirtyä tonne meidän seinälle ja katsoa mitä sieltä löytyy. Loistavaa. Ai, sormet syyhyy näiden kanssa. Jees, eli laukkua. Joo, mulla on toi niinku tämmönen rohjake, niin tää on aika painava. Toi on ihan älyttömän hyvä semmoisen, kun sä lähdet tapahtumakuvaus tekemään, että sä saat 2 kameran jalkaa sinne ja kaikki kamerat ja linssit, niin se on tukeva ja hyvä. Mut sit mä oon etsimässä semmoista niinku kevyempää. Jotain kevyempää, mihin saa sit vähintään yhtä paljon tavaraa. Meillä on tossa Tenvan Solstice. Joo. Vähän niinku useammat kameralaukut aukeaa selästä. Joo. Sivuille saa laittua juomapulloa ja alustaa. Tuolla on ylhäällä myös tommonen pieni tila, mihin saa vaikka jotain henkilökohtaista tavaraa, vaatteita, eväitä, jos tulee pidempiä reissuja. Sitten etutaskussa on tilaa vaikka kovalevyille tai muistikorteille. No niin. Tää on aika niinku iso. Onko niinku tästä pienempää mallia kenties olevassa? Löytyy pienempi malli. No niin. Ei kai siinä sitten sen enempää tarvii miettiä. Niin kun ne vaikuttaa jotenkin tosi näppärältä, että on niin kuin isot sivutaskut ja kiinnitysnyörit, että sä saat niin kuin kameran jalustat hyvin tänne sivuille, niin kaiken ei tarvitse mahtua sitten tonne repun sisään. Vaikka se on paljon pienempi kuin tää, se pienempi reppu,
Niin mahtuuhan sinne sitten mun action-kamerat ja dronet kanssa pöljyyn? Kyllä mä uskon, että mahtuu jo. Ne menee aika pieneen tilaan nekin. Ne on pieniä näppäriä, tosi kompakteja kameroita. Ne saa tuonne taskuun laitettua. No niin, aivan loistavaa. Ja mä huomasinkin, että teillä on aika hyvä kattaus myös drone- ja action-kameran puolta tuossa tarjolla. Joo, meillä löytyy DJ ja Insta360, löytyy hyllyt, löytyy kamerat, dronet ja lisätarvikkeita. No niin, vähän joka lähtö. Hyvä. Se on just näin. Eli tämä olisi aika hyvä, mutta sitten jos sä sitä pienempää kaipaat, voidaan jälkikäteen toimittaa se sulle vaikka postilla. No niin, voitaisiin oikeastaan tehdä silleen, että laitetaan toi koko tavaramäärä postilla, niin mun ei tarvitse sitten lähteä tonne kylille kiertää isot pakasit käsissä. Hei, me tehdään näin. Joo. Mitäs erilaisia palveluita valokuvaaja teidän katoalta löytää? No ensinnäkin meillä löytyy laadukkaita objektiiveja ja kameroita, ihan uusia ja myös käytettyjä. Joo. Jos haluat passikuvan, meillä onnistuu. Eli kuvaaja löytää täältä täyden palvelun talon. Löytyy niin kuin monenmerkkistä kalustoa, käytetyistä aivan sitten tuliteriin, vekotimiin ja sitten saa myös laitteensa huolettua hyvin. Näinkin voisi sanoa. Ja jos tarvit mitä vaan apua, niin me kyllä jeesataan täällä tiskin takana. No niin. Hei, kiitos paljon, että sä asioit meillä. Mitä ikinä tarvitkaan. Meidät löytää täältä Mikonkatu 7. Suuri kiitos teille. Aivan loistavaa palvelua. Ja nyt jään vähän niin kuin sormet syyhyt ja odottelee, että se paketti vihdoin saapuu sitten tuonne Karkkilahuudeille, niin pääsee kuvaamaankin. Pääsee varmasti kuvaan, eiköhän sieltä aika äkkiä tule. Joo, ja nyt alkaa olla aika loistavat ilmat ja kelit niin kuin tuolle luontokuvaukselle, että kevät on parhaimmillaan. Niin... Ei se ole, kun ottaa vaan kameran käteen ja lähtee kuvaamaan. Kyllä. Hei, loistavaa kesää. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Moi moi. Moikka. No niin, moro. Moro. Moi. Noi. Ai, nyt on jännää. Ei tästä muuta kuin sitten vaan kun kotia kohti ja odottelemaan pakettia saapuvaksi. Vähän jännän äärellä edetään. Tosi mielenkiinnolla odotan, että miten tommonen Pro-tason kamera eroaa tämmöiseen ei niin Pro-tason kameraan nähden. Mielenkiinnolla odotan niitä ja pitää kyllä heti ensi töiksi alkaa tuossa sitten nakuttaa vähän unboxing videoa, kun toi laatikko tuolta Karkkilahuudelle saa. Joten palataanhan sitten niissä kuvioissa. Se on moro!